No niin. Ping, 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 ping. Vaatiikohan tää kuinka näppäimistyä? Oisahan varmaan... Tai kai tuo musiikki ihan ok. On se ihan käypä. Kova musiikki ainakin. Ja joo, huomenta. Sanokaa muuten kans, jos tota niin, joku on vähän oudosti. Mä tota niin... Mut sanokaa, jos on äänet oudot. Mä vähän taas muuttelin asioita, niin... Pudotin vähän mikin ääntä niinku... yhden desibelin lähteestä. Niin, sanokaa, jos sillä on joku hurja vaikutus. Sitä ei yllättäen kuulu mitään tai... Niitä pelimusoikkia saisi vähän sen laskea. Tiputetaan tästä vähän se. Täällä oli vaan hyvin oudot nämä audiot. Se näkee toimii noin. Katsotaan miten tää menee. Ping, ping, ping. Onko siistinyt partaa eilisestä? Kyllä mä se on harjannut ainakin. Tai kammannut. Katsotaan. Katsotaan pelissä kuinka äänekkäitä nää on. World Map Skirmish. Jaa. Tämä on mikä World Map. Jaha, Nyctmare. Do not pick this game mode, selvä. No salunnukkaan. Olisiko traditional? Jaa, tää niinku opi pelaamaan. Unforgivingly brutal with a steep learning curve. Jos me ei ikinä kuolla, niin traditionaalista loppuu niinku ikuisuuden, niin otetaan survival suoraan. Katsotaan, kuinka tämä menee. Velkommen. You can only select any region on the map you want once. Niin. Joo, kai tää on semmonen. Katsotaan. Tuo on niinku ranta, kai, ehkä. Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда, говно собачье! Решил ко мне лезть? Ты засранец вонючий, мать твою, а? Ну иди сюда, попробуй меня тра... Se loppui вähän niinku kesken melkein. Mut se on kaksi päivää. Kaksi päivää jäljellä. Ei oo paha, ei oo paha. Ootas, mun täytyy kattoo yks. Missäs mä tunnen? Mutta mikä mun mikin asetukset nyt oli? Nyt on tuossa, joo. Kyllä. Aina tanassa. Löysikö Vatski jonkun näytö? Kukaan tuo nyt menee tuo? No pitää seurata tuota... Mikin volyymiä. Pitääkö se nostaa takaisin vai? Pitää sivusilmällä kurkkia aina välillä, mutta... Kai tuo on niinku ihan ok taso. Et tilannut vielä joo. Ne on kalliit. Kerranko se kirpasee ja... Sitten joskus taas uudestaan. Täällä on kuule Valenssia. Mennäänkö me Valenssiaan? Eikö se ole kuule laatukaupunki? Mennään sinne. Establish Villake, vaikka. Kummikaan pitkään elossa olla.
Tuo on vähän tämmöistä pirtsakkaa musiikkia, että katsotaanko se kuinka äänekäs. Steep learning of... Yes, yes. Place your camp. Joo. Tää on just niinku elämäni soundtrack. Aamulla kun herään ja menen selkävinossa vessaan. Koittaa ponnistaa kuule virtsat ulos. Sama musiikki taustalla. Sitten se ilme naamalla, kun juo ensimmäisen kahvin ja joutuukin juosta taas vessaan. Tämä on tää kyllä niinku... Kyllä mä näen itteeni tässä. Huomenta, Helger myös. Rock Tris Christopher... OK. Vitskataan se jonnekin. Tää olis kyllä semmonen My Day-video, joo. Ja sit vähän semmonen, että vaikeuksien kanssa. Tää on niinku mininki, water purifieri. Eli viskaanko mä sen niinku tohon tielle vaan? Briksiä. Menkö? En se nyt kumminkaan oo niin eikä näin. Sitten! Onko nää nyt... Meillä on ihan helvetisti asukkaita. Ootas. Säädetään vähän. Tuolle liian innokas. Niinku täällä on... Kauheasti kaikkia paneeleja sun muit. En käynyt pois sieltä. Näkkeekin jotakin. No tuo on vähän äänekäs vieläkin. Musiikki vähän kovemmalla. Kauhean täyteläinen ruutu. Niin. Pitäis olla joku Twitch-integraatio. Käynnissä. Niin täällä pitäisi olla chatista porukkaa. Täällä oli yllättävän paljon porukkaa, niin se voi olla, että kaikilla ei ole kuulla. Ei täällä kyllä näy yhtään, että... Tää kattoo. Eli mikä sitten meidän tavoite on, mitä te haluatte? Workers. Builders assigned to the... Minun on niinku tuolla. Kutsun itseäni pelien hahmoksi. Se on jo hyvä. Se on tavoite. Kirjani haudisen... Joo. Eli kaikki on nyt buildereita. Se voi olla, että tässä on aika paljon kaikkea, että ymmärretään. Jees, jees. Eli täällä on näitä. Onko teillä niinku talopuute heti? Katsotaan, jos me saadaan kuule rakennettua talo. Ei oo tuolla. Housing. Dokko house. Housing. Eli puuta tarvitaan. Niin katsotaan, jos me lyö tämmönen tänne. Tonne. Nää on näköjään puita.
Ainakin jostakin ne repii puita irti. Ui. Tai mulla on tää peli ollut kans joku monta vuotta toivelistalla, niin tässähän on nykyään Steam-saavutukset, niin mikä se onkaan parempi aika. Parempi aika tota niin koittaa pelata kuin nyt. Mikä Prisoners of Creatures, joo. Ei nyt välitetä noista. Elikkäs. Resource Management, ei ole se. Täällä jossakin varmaan... se Harvesting? Lumberjack? Sekin tarvii puuta. Mitä Lumberjack tekee? Mä ajattelin, jos Lumberjackkin vaatii puuta, niin jostakin pitää saada puuta varmaan ennen kuin tota niin, pystyt tuon rakentaa. Niin kai ne sitten tekee sen näin. Hei Tekno. Hei Big Bossi. Pitäis kattoo, toimiiko tää... Twitch-integraatio, mutta katsotaan jossakin välissä. Niin sitten. Mitäs tällä voisitte tehdä? Abandoned buildings. Click on the building, click on the reclaim button. Tehdään näin ja noin. Ja vaikka näin. Katsotaan. Kohta tulee joku pieni luuranko ja tappaa meidät, mutta se haittaa. Hei Hemuli. Vieläkö ollaan idässä? Ainakin jotakin puuhaa. Tampereen kautta, no niin. Mikähän tuo vihreä pomppiva tippa on tuossa. No, talo ollaan tehty. Kova, kova. Ei täällä ole mikään kopioi nappula. Kuule, toinen kämppä toho. Tuntuu, meillä pitää olla älyttömästi taloja heti, kun... tota niin... se löikin vielä heti joku 20 ihmistä. Aivan järkyttävä määrä. Mikäs tässä niin kuin on vielä keske? Kiveskö meiltä puuttuu? Sitten kun mennään hakkaa tuolta vähän kivestä irti. Novan R-kioski. En kyllä minäkään tiedä, mikä on Novan R-kioski. Löytyykö semmonen jostakin? Sairaalan kiska. Se on aika lähellä. Tai no, lähellä ja lähellä. Niin, ettei löytynyt olleskaan. Eli joo, meillä on niinku kivespuutos. Ja mikäs täällä on? Board. Joo. Täällä on meidän kämppi. Onko tässä sitten niinku... mun sormella on tämmönen pyhä lamppu tässä mukana, niin...
Ainakin tuo Wild Cluckeri näkyy tuolla ilmankin, mutta... Mietin, että onko tässä joku Fog of War -juttu, mutta... Täytyy käydä pötkällä. Etikö veti väsyneeksi. Palaillaan se eri. Se on. Väsymys iskee heti täällä. Tämä me laittaa vähän kuule speed controls warning. Speed controls still very new and experimental. Jaa. Tässä ei oikein toimi tuo vauhtinäppäin näköjään. Siinä on kuule miehistä parhaat. Varoittaa suoraan, että kuule kaikki kaatuu, jos tätä käytät. En nyt sitten käytetä ainakaan ihan heti. Nova VR keskussairaala Divides. Joo, onko se tuolla Kelion suunnalla? Sitten kuule lumberjakkeja. Kuinkas mä teitä lisää? Se tuosta. Niin tuo on niinku teidän värit. Kaikilla työntekijöillä omat värit. Mustamakkarapäivä tänään. Oliko tänään muuten joku ihme päivä? No pilalla ainakin. Ei kyllä. Sen se reis. Niin tää on varmaan se mitä mä tein. Jesus. Ostoskeskuksessa oli päivystys sisäänkäynti. Se on vaan villimpi paikka tää Jyväskylä. Teilläkö on niinku veden tarve? Tai jos te sen rakennatte, saatte ehkä vettä. Watermasters, aika kova ammattinimi. Mikä sun ammatti on? On vesimestari. Tässä täällä sitten on. Mikä on bottler? Olisiko tää niinku järkevä? Missäs täällä on tää water purifieri? Oletan, että mä pystyisin rakentaa water purifierin, mutta... Tuolla on rain catcher. Tuolla on water purifier. Kauheeta. Kesällä maalla. Kebuulla. Mitäs kehtaavat? Kuinkahan paljon tuo tuottaa meille vettä? Aika tota niin, tempot tehnyt, on päättänyt tommosen loman pitää. Oliko se mikä kebappila? Mikä se oli Ansillar? Niitä on niinku... Semmonen varasto. Mä oon tossa vähän noitten juttujen eellä, että mihinkähän mä voisin... Missä mä en olis tiellä. Se on mennyt karusti vaan, kato tähän vähän keskemmälle ruutuun. Aika veike. Olivat lomalla, nälkä jäi ja varmaan oli huonoa ruokaakin.
kaikki sinne vaan. Mitenkäs nämä? Main menu, minimappi, statistiikka, data, population list. Tää ei taija kattoo nytte. Twitch-integraatio ei taija toimii. Abibeli. Ei leitse. Ei mahan mitään. Annetaan näette nyt duunata tässä. Täällä oli meteoriittia. Motivaatio, healing aura, summon holy golem. Hei on minerit. Paras meillä on vielä, ei meillä ole yhtään työntekijää. Mistäs me kehiteltäis uusia asukkaita? Tehdään ainakin näin, että... Vähennetään vaikka pari tuolta ja laitetaan tonne. Sitten vaan tekemään kuule taloja. Joo, tää oli kuin 5 euroa, niin mä ajattelin, että nyt koitetaan tätäkin peliä vihdoin. Katsotaan minkälainen on. Sitten mä oon sitten täällä. Corrupted Graveyard, siellä on tietenkin ystäviä. 14 of 14, 9 of 14. Selvä. Mitäs muuta? Tää on niin jotenkin hemmetin täyteläisen näköinen ruutu, että niin ruoka on tietty kans. Olis varmaan semmonen juttu. Mitenköhän varmi? Keittiö varmaan sitten. Capture animals can be slaughtered. Mut oletan, että täällä varmaan pitäisi olla jotakin. Pöskiä. Ehkä. Voi täällä niinku eläimen eläintä ole. Tuo ristallia. No kukkia. Hei, täällä on joku wild beefalo. Rangers from the Ranger Station. Onko se tää Ranger Lodge? Tai onko meillä mitään niinku... vehkeitä? Klukkerkuuppi. No tehdään nyt näin, tehdään farmi. On noita rannikkofarmi tänne. Tekemistä niinku saatais lisää ihmisiä. Eipä sitä... sikarilaatikkoina ja lievästi sitruksen tämä. Pienessä semmoista savun, kylmää savun makua. Tänäänkö on mustamakkarapäivä? Onko tänään joku semmoinen virallinen juhlistuspäivä. Tehän nyt taloja näille, niin nää ei ole aivan kyrsyntyneitä koko aika.
out of building slots. Upgrade your camp or build an ox and chiller. Aijaa. Aivan, vais niin. Pistetään sitten tohon tommonenkin. Your run of buildings is the minus your growing units you need to upgrade your camp or build some ancillaries. Asia kunnossa. Tuoreet pötkyt. En oo ikinä. Ikinä en oo. Tota niin. Mustaa makkaraa maistanut. Wild food and water. You can harvest both with the harvest food one. Aivan. Harvest food and water. No mistä entä niinku ruokaa sitten keräätte? Ai jaa, täällä on tämmösiä. On se voinut ehkä vähän järkevämpää. No tuollakin on. Tuollakin on näköjä. No, katsotaan. Ei tää kumminkaan pitkään elättää meidän pieni kylä. Ding, ding, ding. Missä hinnoissa menee tota niin maggara? Onko se hintavaa hommaa? Puuta me tarvittais. Kiveä meillä on, puuta meillä on nolla. Tehdäänkö täällä töitä? Hakkaatteko tehdä itsestään niitä vai pitääkö mun... Pitääkö mun teille niinku kertoo mitä hakaata? Poistatte kuule nämä täältä kokonaan. Kai mun tää niille kertoo. Te voitte hakkaa vähän kiveestä siellä. Kympin kilo. Joo, no eikä se älyttömän paljon enemmän maksa sitten. Ai niin, että nämäkin tarvii sitten tätä. Vettä kerätä. Joo, joo. Niin, ja kun mäkin mietin, että paljon nekin maksaa, niin on nekin jo aika. Älyttömästi mä muistan, kun Vaasan Euromarketissa. Ei, Euromarketissa ei olla 2000-luvulla. Tai ollaan, mutta ei siellä alkupäässä. Niin. Vaasan Minimanissa oli 99 senttiä. Atrian joku perusmakkara. Et siihen nähden on kyllä aika reippaasti noussut hinta. On muuttanut. Minä yritän rakentaa teille taloja. Tavallaan. Tämä voisi aina paremmin yrittää, mutta... Täällä on meidän niinku tavoitteet. Mitenköhän me saadaan sitten housingi. Mietin sitten, että millä tapaa me saadaan lisää. Asukkaita. Onko meillä joku koira? Koira kuvake jossakin.
ainakaan näytä siltä. Joo. Sirklipurus. Se on. Ruoka on kallistunut. Hävyttömän kallista. Eli meidän tavoitteena on niinku... kasvattaa tuota... puujuttu ja miettiä, että miten tässä kerätään sitten ruokaa. Täällä on niinku makeshift farmi. Siellä ei ole yhtään raakaa vihannesta. Tuolla on turnippeja. Tässä mä teen tämmösen. Käytetään meidän jumalataikaa. Wow. Saatiin puutako lisää. Ei tullutkaan porkkana. Settlerit on multa jäänyt kokonaan pois. Mä en ole ikinä pelannut Settlersia. Kerro jotenkin uutta meinasin, mutta tota niin, sitten... Se oli joku Settlersin uusi tuleminen ja se taisi olla aika kämäinen, niin en sitten ikinä lähtenyt siihen. Joo, mullakin on kaali fiksuruolta nuudeleita tuolla ympäri keittiötä, että niissä on oma työnsä tota, niin, syö pois joskus. Yksi työtön työntekijä töihin. Me tarvitaan niinku enemmän nyt niitä rakentajia. Me tarvitaan näitä taloja, kun täällä vingutaan, että kuinka mun heväsy, vee. Ei voi nukkua, vee. Mä en oo Gokkista ostanut. Mä tein ensimmäisen ostoksen ja se oli tuo Ressa. Resident Evil Bundle. En oo muuten ostanut tota niin. Mitään ennen sieltä. Night is coming soon, beginning to see monsters will be at home, we've been something like a boat over. Ai jaa. Ei meillä kyllä mitään tota niin puolustuksia ole, mutta... antaa tulla vaan. Miss Vihu. Onko nää sitten liikkeellä? Mikä siinä on, kun nää zombit täällä kans rakentelee asioita? Hautuumaita näköjään. Joo. Siellä pitäisi tänä vuonna tulla se kakkonen ja kolmonen myös sinne. Mutta niitä odotellessa. Se on vähän kans. Ei oo viittinyt aloittaa mitään uutta peliä. Niinku pitkää peliä, kun tietää, että torstaina on vipe. Se on jo taattua. Tää kato vaatii... Eiku on meillä kaksi kristallia, on joku. Mihinkähän asti tää oikein ampuu? Out of building slots, no ei näköjään mihinkään asti. Ah, saavutus saavutettu. Upgrade. Joo. Peruttu syyskuuhun mennään. Eikö jaa näköjään?
mulla on tuolla netti sekoilee. Katsotaanko se oma netti vai Twitchi? Ehkä tuo vähän... Tehän näin. Oot. Mitä servoa mä käytän tällä nykyään? Ruottalaista, hyi kauhean. Mut hei, vähän kun... haukkuu ruotsia, niin se parani. Tää on hyvä, tää on hyvä taktiikka. Ne ei ookaan. Huononee taas. Koska mä en... Tää vähän tuntuu, että... Nyt se taitaa olla normaali. Että mä en... Nyt osaa sanoa... Kenen vika? Varmaan ruottalaisten. Mut nyt se taitaa olla... kunnossa. Mä laitoin pingaamaan tätä Googlea, niin ei ainakaan näyttänyt mitenkään oudolta nuo pingit. Niin sen takia vähän veikkaan, että saattaa mahdollisesti olla Twitchinkin puolella joku solmussa vähän ruottin servulla. Ja huopita se esku, jos ei nyt sanonut tai ei kuullut. Yritystä oli. Niin on mikä vipee, no se on se Nikitan tarjoama uusi maailma, eli Tarkov-vipee. Monsters are enraged. Eli kohta saadaan aloittaa peli uudestaan. On niin kauhean. Pimiä. Organizers. Tähän tuommoinen. En tiedä mitä organizerit tekee, mutta ne tekee varmaan töitä. Organisoi. Hyi Tarkov. Hei, ui, nykkä lähtee henki. Siellä on päätömies meidän seassa. Siellä kun oli nyrkit heiluun, että... Ja kädet ilmaan. Näköjään. Taidettiin tehdä sen. Tuo meidän ukkeni. Requires Boyer. Ai ja tääkin niinku vaatii työntekijää. Eiku ammo. Eiku nyt tuli yksi timeoutti. Joo, kyllä tuo Elisa sekoilee. Tehdään tämän vain ykkösen korjaantu. Sitten tuo paussilla. Eikö? Paussilla. Oota. Tehdään tämmönen pikainen testi. Että onko Elisalla ongelmia alueella? Tutkitaan tämän.
Elisaki on niin hyvin ollut, mutta mulla on muuten kännykänkin netti vähän jökki aikaisemmin. Siinäkin on Elisa. En mä tiedä, tuleeko tästä mitään sinne asti. Kuuleeko chatti? Katsotaan. Kiinteä laajakaista. Ongelmia yhteydessä. Ei löytynyt laajempaa vikaa. No eipä tietenkään. Sittenhän niin, että... Se näköjään rauhoittu nyt. Nytkö ollaan taas paikalla? Kuuluuko nytten? Nonne. Joo. Jos se alkaa vielä kerran tuota tekemään, niin kuka siellä netissä on? Se voisi olla. Eikö siis anteeksi? Eikö nyt se meni taas?